vittu un claymore. Pysy ehkä spawnaa match. Kolme vihollista, ei. No me yritän etsiä sut. Tässä vissiin saa käyttää Me sen katolla, no. Ei mut herätetty henki. Joku teki oikee oppisen vittu pelastuksen. Pisti smokeet minun päälle ja herätti henki. Joo. Mihin se vihollinen meni? Joo, tuossa oli semmoista materiaalia, minkä saatankin laittaa video. En tiedä montako tappoa tein, mutta saatoin tehdä 4 äsken. Viis. Ne siellä. Ne tuolla rannassa on joku ja... Me siis kotterissa 2. Kierrettävät selkkää. Mä jää pohjoispuolelle. Okei. Joo, me on täällä takapuolella. Aina on jo vittu. Joo, okei, okay, tää tota, mennä on valmis. Älä spawnaa minne. Nyt spawna. Tuplat!